Ihaha, ihaha, Evo herra. Ismo, lopeta! Ismo! Ihaha, ihaha, Evo herra. Sen verran sanon vaan, että vaarallisen paljon alat kuulostaa äidiltäs. Hei! Mitäs toi tarkoitti? Koita nyt rauhoittua! Minä olen herra talossani ja minähän tuon omaan kotiin ihan mitä mä haluan. No, eihän tosta kabineesta mitään haittaa mun huoneessa. Perhana! Mitä helvetti? Mehu Maija. Mä sanon, että tärkeintä tässä on tää puuhailu eikä sunkaan se lopputulos. Eli täällä tehdään työt sillä tavalla, kun mä haluan. Hirveän vaikeaa saada nykyään pätevää henkilökuntaa. Jos on siinä kaikessa rauhassa saanut kaataa sen tonne astiaan. Noista hyvät tisleet. Ai jaha. Joo, mikä siinä? Aivan kuten haluatte, ylhäisyys. Mulla on pallo hallussa. Että eiköhän laiteta pannu porisemaan. Jep. Paketti hiivaa. Ja suoniko jotain muutama liikakilo. Sillä siisti. Sattuuhan sitä, kun viski virtaa ja järki seisoo. Mulla olisi vähän kiire ton paskan kanssa. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Ei siitä kirjallisesti sovittu. Kirjoitanko minä tähän sitten, että Kirstille? Kerropa mulle, että teetkö sä tän vaan kostaaksesi mulle? Vaan harakoille meni sekin Helvetti! nöyryytys. Mitä helvettiä? Muistakaa, harjoittaa maailman kauneita asioita. Tulee taatusti parempi mieli. Katos. Suomalainen juoppakuukko. Kappas likkaa kun tunnistit. Hienolta näyttää. Meinaan, että jos seura kelpaisi, niin... Eiköhän katota. Haluatko huika? Ettei vaan tule mitään sanomista. Juu, niinpä niin. Ei kiitos alaikäiselle. Mutta älä sä kuitenkaan rupea noihin hommiin. Kyllä sitä nyt ollaan niin irpanokkaa, että siinä on herkkua teille molemmille. No, Mitä? pitäähän naista auttaa mäessä. Ai, Vähän Ismo, koita nyt rauhoittua! Kärsivällisyys näissä puuhissa on tärkeää. Päästäänkö se hivelemään Sepo. meitä lihaksi? Se taitaa olla oikein petovälyjen välissä. Ja ihan vaan tiedoksi. Mä oon menossa tapaamaan tätä Seppoa. Sillä mä oon Ismo.